nostatte kortelissa ole. En osaa pidemmäksi aikaa viisumia. Mut me joudun sit tulee... Kyllä pukki joutuu antautumaan nyt ja aloittamaan sen lahjan jaan. Niin, ehkä se on parempi niin. Mutta se jää vaan, siinä vaan käy käpelleisesti. Vai pitäisikö viedä lahjat pois samaan? Eikö? Eikö viekään? Etteikö te jotain osas laulaa? Pikkusen kun vähän laula sitten, niin pukki niin mielellään jakaa sitä vähän. Vaikka vähän väärinkin menee, niin ei se haittaa, kun laulaa menee. Laulakaapa se joulupukki. Joulupuu on rakennettu. Niin. Just. Äsken laulettiin. Joulupuu. Nyt on. Noniin. 1, 2, 1, 2, 3. Joulupuu on rakennettu. Noniin. Siis. Mutta sillä ei olla aloita jakamaan laajat, että sanot, että ensi jouluna laulatte sitten, niin laulatteko? Luvatteko ensi jouluna laulaa? Luvatteko ensi jouluna laulaa sitten mun vuoden nyt opettelette sitä laulua laulamaan. Sovitaanko sillä vai? Posta. Onko sinä, että hei? Onko helikasi? Ja se vain siltä näyttää. Onpas se sitten helikasi. Kiitoksia. Täällä on Pialle. Näköhän tiepissä ne on kaikki, niin jaat sitten sinne meni. Hellulle. Laatsia hello paket. Onpas täällä vielä yksi kassi ilmeisesti, niin mistäkäs se tähän tuli? Pukin pökkäli on jättänyt porkkaille. Laiska avulla ne tuosta oli. Se on tuossa se ukko, se apulla. Annina. Kuka se Annina on? Niin. Oliko se vielä? Annina, onko nyt se lahjanjako sit? Niin. Tule Annina takaisin äkkiä tänne, täällä on lisää paketta. Tule äkkiä. Eikä varmana lopu siihen, kun tässä on vielä toinenkin sama. Tuossa on kaksi. Nyt sai. Nyt alkoi jako. Sinä, Pia. Oi, siellä. Annina. Pia. Pia sai tän joulukuun.
Mitäs Helena on saanut? Se syytteiseksi, joo. Suklaata, patakinta, haivuvettä, pyyheliina. Säilyt